Joo, kiitoksia. Totta kai unionilla on tärkeä tämmöinen institutionaalinen rooli, mutta ihan niin kuin Perttikin tai toisin kuin tässä oikeastaan sanotaan, musta demokratia ei voi olla vientituote, mutta demokratian kasvattaminen voi olla vientituote. Ja se on ehkä semantiikkaa, mutta tarkoitetaan täsmälleen sama asia kuitenkin. Mä painottaisin kyllä sitä, että EU ei voi levittäytyä kaikkien valaistumattomien maiden yllä, vaan kyllä me tarvitaan kansalaisjärjestöjä vahvasti tässä mukana. Me tarvitaan demokaltaisia, demon toiminnassa olin silloin itsekin, kun se käynnistettiin, mutta sitten me tarvitaan myöskin ihan sitä ihmiseltä ihmiselle tapahtuvaa toimintaa. Se on se keino, jolla kehitysmaiden naiset voidaan nostaa etulinjaan. Se on se keino, jolla lapsille saadaan koulutusta. Vain sitä kautta me saadaan riittävän levälleen tämä kehityspolitiikka, eli kansalaisjärjestöt on avain tässä. Annika Lapintie. Kiitos. No tästä